Niin äsken puhuttiin kaupankäynnistä ja autokauppa on eräs niitä mielenkiintoisimpia, nimenomaan vanhojen autojen kauppa. Niin no. Päivä! Niin, olisin tullut myymään autoa teille. Niin, että olisin tullut myymään autoa. Tä? Olisin tullut autoa myymään teille. Jaha. Missä se on? Tä? Ja missä se on se auto? No tässä. Ai joo. Ja minä kun luulin, että mikä se on. Tä? Ja minä kun luulin, että mikä se on siinä. No entäs sitten? No onhan se siinä hemmetissä. Niin, oi joo. Minä olisin tullut myymään teille siitä auto. Motti on ihan sökö. Mistäs te sen tiedätte? Mä katoin. No mutta kyllä tää kunnossa pitäis olla. Niin pitäis. Mut kun ei oo. Mitenkäs tää meni läpi katsastuksesta? No hyvin. Ai, sepä se. Mikä sepä se? Joo, kattokaas, ei pitäis mennä läpi katsastuksesta. Pitäis pyssäyttää vähäksi aikaa, että ne ehtiäis vähän kattomaan sitä. Joo, mennäpäs tuonne etupenkille istumaan. Pannaanpas virtaa päälle. Niin. Ja pannaanpas ykköstä silmään. Niin. Ja sanotaan A. A. Vielä. A. Sanotaanpas B. B. Joo. Minkäs vuoden mallia tää on? 54 mallia. Joo, mä arvasin sen. Kuin niin? Kun tää edes olisi ollut 53 tai 55 mallia, mutta tää on just sitä väylä mallia. 54 oli hyvin huono autovuosi. No kuin niin? Ystäpäs sinne alas vielä. Kun mä sanoin 1, 2, 3, hep, niin vedetäänpä sitten käsijarru päälle. 1, 2, 3, hep! Mikäs se oli? Se on just toi näissä 54 malleissa. Missäs ne etupenkit on? No siinähän ne on. No, eihän nää oo tärkätyt sukolit. Mitenkäs se on, onko se alusta ruosta suojaattu? No on varmasti. Joo, niin näkyy olevan. Kyllä on oikein hyvin ruosteet suojattu. On vetetty ruosteen päälle kerros lateksia. Kyllä sinä ruosteet ainakin kunnossa säilyy. Ai. Niin, että mitä ai. Missäs toinen kartaani akseli on? Että missäkö? Niin, täällä on vaan yksi. No vastahan tää oli huollossa, eikä ne siellä mitään sanonut puuttuva. Juu, ne ei ilenny sano. Paljonko sitä syö sataselle tää auto? No ei syö paljon. Niin. Alle 10 menee satasella. Niin, sepä se just on. Se ei yhdellä kartaani akselilla paljon syö. Mut sitten on taas muttisökö alle kuukaudessa. Tulokapas katsomaan. Niin kun näitä se on ihan. Niin. No, paljonko tämmöisestä sitten saa? Kahdeksan markkaa.